Mä uskon kyllä, että kaikki keksinyt lähtee jostain tarpeesta ja sitten ehkä jonkinlaisesta frustraatiosta, että on huomannut, että sille tarpeeseen voisi kehittää joku parempi, toimivampi systeemi tai asia tai tavara tai kone tai mikä tahansa. Ja kun siitä ehkä sitten tarpeeksi katselee ja etsiskelee, että onko muita vastaavanlaisia, ja kun ei löydä, niin sitten nousee semmoinen kipinä, että hei, mun on pakko lähteä kokeilemaan tätä, että kukaan ei ole tehnyt tätä ennen mua.